Ho, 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 rakkaat katsojat, joulupukki täällä. Antakaapas kun kerron teille tarinan eräästä taiteilijasta, joka joutui oppimaan joulun todellisen tarkoituksen kantapään kautta. Eräänä jouluna hän teki tonttuesityksen, jolla hän hurmasi suomalaisten sydämet kautta koko maan. Tämä show oli niin menestyksekäs, että tämä nuori taiteilija on siten kirjoittanut siitä 6 kirjaa. Hän on esiintynyt telkkarissa Conan O'Brienin kanssa ja hänelle tarjottiin 25 miljoonan euron elokuvadiili maailman parhaimpien näyttelijöiden kanssa. Menestys seurasi häntä joka paikkaan. Tämä nuori taiteilija eli yhtä James Bond-elämää. Autoja riitti, kaikki halusivat olla hänen kavereitaan. Ja huomiotakin riitti naisväeltä. Hän pisti tosissaan haisemaan. Ja jos pitäisi yhdellä sanalla kuvailla hänen elämänsä, voisipa kenties sanoa bailando. Eikö odota? Sami ja Heikki, kävelkää siellä kerran. Hän poukkoili ympäri maailmaa ja lopulta hänellä kilahti totaalisesti päähän. Kuten varmaan osasittekin arvata, minähän puhun totta kai Jean-Pierre Pierrestä. Mutta seuraava joulu sen kuin lähestyi, ja Jean-Pierre Pierren paineet tehdä vielä parempi esitys kuin viime vuonna sen kuin kasvoivat. No niin, kaikki ymmärtää niiden roolit. Joo. Kaikki kondikset tiedätte mihin mennä. Okei, no niin, nyt aloitetaan. Ensimmäinen otos. Tästä lähtee, pojat. Joulupukki ihmemassa, take one. Joulupukki ihmemassa, take Luigi! Hei! What happened? Okei, otos 10 000. Aina sama, kaikki nyt editointihuoneeseen. Uusi palaveri siellä. Ensimmäinen päivä meni aivan hukkaan. Ja se on kaikki teidän syytä. Missä ne mun parat on? Seisään! Niin kuka sä luulet olevas? Mä oon Jarmo Poroista. No, missä ne mun porot sitten oikein on? Joo, itse asiassa meiltä oli kaikki porot loppunut, mutta mulla on toiseksi paras vaihtoehto mukana. No, näytä mulle sitten mikä se toiseksi paras vaihtoehto on. Tää on sun toiseksi paras vaihtoehto. Vitsi, amatöörit, te pilaatte kaiken.
Sinäkin sen takatukon kanssa, mitähän sinä vaan pölinäköisenä toivot, käy hakemassa mulle mun kahvi. Ja sinä, italialainen, mene takas putkimieheksi. Ai no! Tosi nolo. Niin, ja sulla ei saa mahaa. Ja tuo sun käsikirjoitus on ihan skeida. Mulla lähtee järkeä. How far was it filming? Miten mä ikinä selviin? Nyt tuo tekee. Nyt minä keksin. Jos jotenkin saisin pysäytettyä joulupukin tänä vuonna, niin sitten joulu olisi peruttu. Ja jos joulu olisi peruttu tänä vuonna, niin olisi myös meidän pikkujoulut. Ja jos pikkujoulut olisivat peruttu tänä vuonna, paineeni esiintyä katoaisivat kokonaan. Muhahahahaha.